Tervetuloa. Teitä on siellä ruutujen toisella puolella useampi sata. Ihan mahtavaa, että näin monia kiinnostaa päivän aihe. Ennen kuin mennään syvemmin päivän teemaan, niin pakko sanoa tässä kohtaa, tuntuu aika hienolta olla tässä, koska tätä on todella suunniteltu ja odotettu. Meidän piti kokoontua jo 2019 keväällä puhumaan näistä aiheista, mutta kuten kaikki tiedämme, pandemia muutti kaiken päälaelleen ja meidänkin piti odottaa, että päästiin kokoontumaan ja puhumaan yhdessä tänään. Pandemia muutti paitsi meidän tapaa kokoontua ja olla yhdessä, pandemia muutti myös sitä, miten me suhtaudutaan pakkauksiin. Aikaisemmin on ehkä ajateltu, että kaikki muovi on pahasta ja halutaan pakkauksista lähinnä eroon. Moni ajattelee toki niin yhä, mutta pandemian kautta me ymmärrettiin, mikä rooli myös sillä on, että me saadaan hygienisesti vihanneksia heviosastolta. Esimerkiksi kotimaiset NAMS-tomaatit on hyvä esimerkki siitä, kuinka yhtäkkiä 6 tomaattia tertussa paketissa olikin myyntivaltti. Tai esimerkiksi muovi kurkun ympärillä, kuinka se pandemia-aikana olikin asia, joka nähtiin hyvänä. Ja sitä paitsi se muovi siinä kurkun ympärillä on tosi olennainen myös hävikin kannalta. Tästä puhutaan tänään. Tänään puhutaan siitä, millaisia on pakkausmateriaalien viimeisimmät trendit ja millainen on pakkausten tulevaisuus. Me avataan termejä, biopohjasta, biohajoavaa, kierrätettävää, mitä ne kaikki tarkoittaa, onko ne sama asia, onko ne eri asia. Monille kuluttajille nämä termit on, menee sekaisin tai on epäselviä ja tavoitteena me on tänään saada nämä selkiytettyä niin, että ensi kerralla on helpompi sitten siellä kaupassakin taklata näitä asioita. Tässä kohtaa heitän teille kysymyksen sinne koteihin ja toimistoihin. Voit hetken funtsia itseksesi, että tiedätkö oikeastaan, mitä tarkoittaa biopohjainen pakkaus? Nyt mä päästän ääneen K-ryhmän päivittäistavarakaupan vastuullisuusjohtaja Timo Jäsken, joka tulee avaamaan tilaisuuden ja sen jälkeen mennään itse paneelikeskusteluun. Tervetuloa, Timo. Kiitos Noora ja tervehdys sinne linjoille ja kiitos panelisteille, että pääsitte tulemaan tänne kampukselle. Ja tosi hieno homma, että me ollaan saatu järjestettyä tämä tapahtuma 2 vuotta. Ollaan suunniteltu ja nyt päästiin sitten toteuttaa, että pitkään on ollut aika. Mutta tämä teema ja aihe ei ole ollenkaan niin kuin vanhentunut. Tämä on tosi niin kuin tuore ja paljon on vielä niin kuin meillä itsellemme, mutta myös meidän asiakkaillemmekin niin kuin ymmärrettävää tässä teemassa. Ja oikeastaan niin sen verran haluan mainostaa K-ryhmän tämmöistä niin kuin yhteiskunnallista vaikuttamista tekemistä, niin tämä on yksi meidän tämmöinen niin kuin tapahtuma. Meillä oli viimeksi oli ruokahävikkiseminaari, oli tuossa 2 kuukautta sitten. Me järjestellään näitä 3-4 tapahtumaa vuodessa ja aina tämmöisellä ajankohtaisella teemalla. Ja tänään on tietysti sitten niin kuin vastuullisuus teemana, pakkaukset, materiaali, niiden vastuullisuus, kierrätettävyys, nämä biomuovit, biohajoavat muovit, eli tuo hyvin tärkeän teeman äärellä ollaan. Ja oikeastaan tämä koko teema lähti liikkeelle siitä, että miksi me haluttiin tämmöinen pakkausfoorumi tai pakkauswebinaari järjestää, niin se lähti siitä, että meillä oli tuossa 2 vuotta sitten oli tämmöinen kuluttajatutkimus, missä oli mukana kumppaneita, joita täällä meilläkin on paneelissa mukana, ja siellä me sitten tunnistettiin ihan selkeästi sellaisia aiheita, niin kuin pakkauksen perustehtävät tai mikä rooli, mikä osuus sillä pakkauksella on siinä tuotteen ympäristövaikutuksessa koko tuotantoketjussa. Se on hyvin pieni. Niitä pitäisi avata vähän enemmän isommalle yleisölle ja mietittiin, että varmaan pitäisi olla asiakkaille ja kuluttajille joku kampanja olemassa, että enemmän valistetaan, mutta myös tämmöinen pakkausfoorumi, missä on sitten näitä ammattilaisia asiantuntijoita, niin olisi hyvä pitää ja tässä nyt sitten ollaan tätä organisoimassa ja järjestämässä ja saadaan mielenkiintoiset keskustelut tänään tähän teemaan liittyen. Kerro, minkälaista pakkauskehitystyö K-ryhmässä on? No, K-ryhmässä on tehty pakkauskehitystyötä jo pitkään ja 90-luvulla on oikeastaan keskustelu näistä pakkausten ympäristövaikutuksista käynnistynyt ja on lähdetty tekemään elintarvikealalla ihan konkreettisia toimenpiteitä siihen, miten niiden pakkausten ympäristövaikutuksia saadaan pienenemään. Itse muistan, kun sen verran pitkään on ollut alalla, niin 90-luvun alussa esimerkiksi tämmöisiä konkreettisia tekoja, kun lähdettiin aaltopahvia lajittelemaan tai muovia lajittelemaan niin kuin meidän kaupoissa ja tarjottiin asiakkaille kierrätyspisteet, että asiakkaat voi näitä lajitella,
niin lähdettiin siinä 90-luvun alussa niitä kehittämään, ja uudelleenkäyttö oli kova sana silloin. Tehtiin uudelleenkäytettäviä Transbox-laatikoita, ja sitä nostettiin, kehitettiin. Itse siinä työssä, missä mä oon saanut olla mukana, mikä on kaikkein niin kuin merkityksellisin mulle, missä on saanut olla mukana, niin on saanut olla mukana rakentamassa Suomen pantillista juomapakkausten palautusjärjestelmää PALPAa, eli näitä järjestelmiä, ja että saadaan sitten niin kuin näitä juomapakkauksia palautettua talteen huikeat määrät. Tällä hetkellä 2 miljardia pakkausta palautuu esimerkiksi palautusautomaatteihin, ja se käytetään sitten uusien tuotteiden raaka-aineena, mitä sieltä syntyy. No toinen asia sitten, ollaan tehty pitkään siellä niin kuin näiden asioiden ympärillä, mutta nyt on tietysti uusia asioita, on paljon meillä niin kuin menossa, että halutaan esimerkiksi nyt meidän omien brändien pakkauksia kehittää niin kuin kierrätettäväksi. Se uudelleenkäyttö on edelleen kova juttu. Halutaan ottaa käyttöön biopohjaisia pakkauksia. Tänään varmaan keskustellaan siitä sitten enemmän, että mitä ne on. Ja sillä tavalla mennään eteenpäin. Ja esimerkkinä niin kuin vaikka tämmöistä joulun vastuullisuusteosta, mitä tehtiin tuolla pakkauspuolella. Näitä pakkausuudistusprojekteja tehdään kymmeniä ja kymmeniä. Varmaan 100 tulee nyt tänä vuonna, niin esimerkiksi Pirkka Amaryllis kukka, niin siirrettiin muovista paperia esimerkiksi nyt tänä jouluna, ja mitähän siinä nyt oli 2-3 000 kiloa, säästettiin siinäkin muovia, mutta tämmöisiä käytännön tekoja koko ajan pikkuhiljaa tehdään ja saadaan sillä tavalla niin kuin asiaa eteenpäin. Meillä on vahvat tavoitteet tuonne 2025, pitäisi olla pakkauksia kierrätettäviä ja myös siihen muovin määrään halutaan sitäkin tietysti vähentää, mutta siinä täytyy järki pitää mukana ja kädessä, että ei mennä liikaa vähentää, vaan on siellä mahdollisuuksia vielä sitäkin puolta vähentää. Siellä meillä on 20% niin kuin muovin vähentämistä tavoitteet. Kaupat on se ruokaketju, ja tuotteet tulee kauppoihin teollisuudelta. Teettekö te yhteistyötä pakkausasioissa teollisuuden kanssa? Jos me ei tehtäisi yhteistyötä, niin ei tapahtuisi kehitystä. Se on vaan näin, että nämäkin kumppanit, jotka tänne paneeliin tulee, niin joka viikko, joka kuukausi tavataan ja jutellaan ja katsotaan niitä ratkaisuja, että ne on niin kuin ympäristöystävällisiä ja tärkeä on se fakta, että ne jollakin tavalla ainakin johonkin elinkaaritutkimuksiin aina sitten ne päätökset ja faktat sitten niin kuin pohjautuu, jos tehdään isoja ratkaisuja. Tosi isossa niin kuin merkityksessä on tänä päivänä, totta kai me tehdään meidän kumppaneiden tavaratoimittajien kanssa yhteistyötä, mutta meidän verkostoituminen, erilaiset foorumit, missä voidaan sitten kehittää asioita yhdessä. Ja mä itse niin kuin haen ja pidän hirveän hyödyllisenä niin näitä verkostoja ja on erinomaisia niin kuin yhteistyökumppaneita, esimerkiksi VTT tai Suomen pakkausyhdistys ja nämä foorumit, että mä saadaan siellä niin kuin asioita eteenpäin. Ja Luonnonvarakeskus tietysti on aina semmoinen legendaarinen, että erikin kanssa on paljon tehdään yhteistyötä, mutta mä näen, että niin kuin meillä on esimerkiksi K-ryhmässä tämä vastuullisuusstrategiassa, että pakkauskehitys on ihan niin kuin ykkösjuttuja niin kuin tällä hetkellä, niin saadaan tuosta verkostosta, saadaan voimaa, saadaan osaamista, saadaan uusia niin kuin innovaatioita, uusia ratkaisuja, miten me voidaan sitten implementoida tähän meidän jokapäiväiseen työhön. Mä näen sen tosi vahvana. Mutta niin, mun mielestä nyt tänään on meillä kovat asiantuntijat, kovat ammattilaiset, ja varmaan katsotaan, että mikä se pakkauksen tulevaisuus on, mitä ne kuluttajat sitten ajattelee näistä pakkauksista ja mitä haasteita siellä on. Ja toivon tosi paljon kysymyksiä, ja jos ei kaikkeen tänään pystytä vastaamaan, niin me varmaan vastataan sitten niin kuin jälkikäteen niihin kysymyksiin, että semmoista innovatiivista otetta tähän. Ja mullekin paljon vielä epäselvyyttä, niin mäkin tänään kysellään jotakin näitä asiantuntijoilta. Että ehkä säkin opit tänään. Niin, mäkin opin tänään jotakin, niin kannustan siihen, että kysykää. Ja tosiaan, kiitos paljon. Nyt mä kutsun panelistit tänne ja sanon tässä kohtaa jo teille sinne ruudun toiselle puolelle, että kysymyksiä voi jättää tuohon chattiin ja me reagoidaan niihin sitten lopuksi. Käydään ensin paneelikeskustelu ja sitten otetaan teidän kysymykset. Nyt tervetuloa. No niin, käydään läpi, ketä meillä täällä istuu. Meillä on kova ammattilaisten joukko paikalla ja mä haluan esitellä heidät teille sitä kautta, että mä kerron, minkälaisia kierrättäjiä he on. Mä utelin tässä etukäteen ja nyt mä oon profiloinut heistä tällaiset kierrätysprofiilit. Tässä vasemmalla puolellani ensimmäisenä
istuu Pyrolin toimitusjohtaja Mika Lankila. Ja Mika Lankilalla kuulemma kuluu kaupassa aina vähän liikaa aikaa, koska jokainen pakkaushan on syynättävä huolellisesti lävitse. Ymmärrän itsellä vähän sama ongelma, tosi mä syynään enemmän ehkä niitä tuoteselosteita, mutta myös pakkauksia. Mikan vieressä istuu K-ryhmän päivittäistavaratoimialan asiakasnäkemysjohtaja Heidi Jungar, joka muotoili oman kierrätysprofiilinsa näin, että hän on erittäin fanaattinen muovin lajittelija. Kiitos ja tervetuloa. Seuraavana meillä on VTT:n tutkimusprofessori Ali Harlin, jolla kuulemma haasteena on se, että työt leviää keittiöön ja päinvastoin, että niitä pakkauksia on vähän niin kuin molemmissa paikoissa, ja minä tunnistan tästä myös itseni, mullakin leviää kyllä duunit ja keittiö ja menee sekaisin. Tervetuloa. Kiitos. Seuraavana meillä on Paulikin strategisen pakkauskehityksen vetäjä Kati Randell. Tervetuloa. Kiitos. Ja Kati on kuulemma niin tehokas pakkausten litistäjä, että lopputuote muistuttaa mustan aukon tiheyttä. Pisteet siitä. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä suinkaan, meillä on Valion pakkauskehityksestä vastaava Juhana Pilkama, joka on niin överi kierrättäjä, että kuulemma kylppärin tämmöiset pumppupullot tai saippuapullot, jossa on useampi materiaaleja, rikotaan vaikka vasaralla, jotta ne saa kierrätettyä oikein. Tervetuloa. Kiitoksia. Ja tosiaan, vielä muistutus, kysyä saa ja käydään kysymyksiä lopuksi. Laittakaa chattiin ihan kun tulee mieleen tässä meidän keskusteluaikana, niin voi laittaa sinne. Pakkauskentässä on tapahtunut ja tapahtuu vauhdilla paljon, ja mä oon jutellut etukäteen meidän panelistien kanssa ja tiedän, että me saataisiin tästä varmaan 3 tunnin seminaari aikaiseksi, mutta koitetaan nyt pureutua ydinjuttuihin tässä seuraavan 40 minuutin aikana ja taklata niin paljon kuin vaan mahdollista. Aloitetaan siitä, että miksi tuotteita ylipäänsä pakataan. Mitkä on pakkaamisen hyödyt? Jos me esimerkiksi puhutaan konkreettisesti hävikin vähentämisestä, niin kellä teistä olisi lyödä vaikka pöytään nyt ihan konkreettisia lukuja siitä, että kuinka tärkeää pakkaaminen on hävikin näkökulmasta? Kuka haluaisi vastata tähän? No, ole hyvä. Mä voisin mainita tämän sun mainitseman kurkkuesimerkin jo, että tosiaan niin. Kun moni kuluttaja miettii, että minkä takia ne kurkutkin pitää siihen muovikääreeseen nyt laittaa, niin se on tosiaan ihan faktoihin perustuva juttu, että kokonaishävikki ja hiilidioksidipäästöt tai kasvihuonekaasupäästöt vähenee, kun se kurkku pakataan. Eli hävikkiä syntyy huomattavasti vähemmän, eli 2/3 pienemmät kasvihuonekaasupäästöt, kun se kurkku pakataan sinne muoviin, ja sitten ei synnykään sitä kurkkuhävikkiä, kun kurkut ei kuivukaan, vaan ne säilyykin läpi sinne kuluttajan ruokapöytään asti. Ja näin. Jatka vaan. Joo, ei, mä olisin vaan, anteeksi, ei mitään, toisen esimerkin kertonut tästä ihan selkeästi. Kaikki tietää varmaan Oltermannin pakkauksen, ja se on pakattu tämmöiseen ohueeseen monikerrosmuoviin. Ja parhaimmillaan me saadaan sen säilyvyys tuonne vuoteen tällä muovilla. Mutta jos ajatellaan toisinpäin, että meillä ei ole sitä pakkausta, me pakattaisiin se vaan esimerkiksi jonkunnäköiseen paperikääreeseen, niin sen kyseisen tuotteen, eli Oltermannin säilyvyys olisi tyyliin maksimissaan, ihan maksimissaan 3 viikkoa. Eli tällä mä yritän sanoa sitä, että se pakkaus on hyvä, se ei ole paha, koska se suojaa sitä meidän arvokasta tuotetta, ja näin syntyy mahdollisimman vähän ruokahävikkiä. Jonka voi sitten johtaa ihan suoraan, me puhutaan hyvin vahvasti tällä hetkellä sitä 1,5 asteesta. Ja se ruuan valmistukseen kuluva energia ja kaikki se siihen sitoutunut jalanjälki on moninkertainen siihen pakkauksen jalanjälkeen. Jos me huonolla pakkauksella tuhotaan se sisältö, niin me on hävitty niin kuin monin kerroin se pakkaamisen kuluneen materiaalin määrä. Eli se on tapa säästää hiilijalanjäljissä. Jep. Niin, siis tuo on helppo tietysti kompata, että siis tämä mä heitin aikaisemminkin, että tämä tämmöinen klassinen kinkuviipale esimerkki. Mä muistan, se oli joo, hyvä. Joo, eli jos nyt kuka tahansa kotona niin ottaa leikkelerasian tai vaikka nyt teidän Oltermannin rasian, niin jos sieltä niin kuin yksikin viipale noin keskimäärin, tai sanotaan, että yksi vaikka 10 rasiasta menee pilantuu verrattuna aikaisempaa,
niin silloin ollaan aina niin kuin nettona ollaan sitten negatiivisen puolella. Että kyllä se, niin kuin se kannattaa niin kuin, tai pitäisi aina muistaa, että se on kuitenkin suojaava se pakkaus. Ei se ole siinä sen takia, että se on niin kuin pelkästään hyvän näköinen ja sun muuta, mutta se, että itse tämä tämmöinen kinkunsiivu niin kuin nyrkkisääntö niin on aika hyvä muistaa. Että jos se hävikki vähänkin lisääntyy, niin sitten me ollaan aika helposti ollaan siinä tilanteessa, että kokonaisuutena niin vähän niin kuin perseellä puuhun. Kuluttaja on varmaan helpompi ymmärtää just tällaisten tuotteiden pakkaaminen kuin kinkku esimerkiksi, tämmöiset niin kuin kosteet tuotteet ja tai nestemäiset tuotteet, mutta se on varmaan just siellä heavy-osastolla, kun niitä kysymyksiä herää eniten, että tarviiko pakata vai ei. Jep. Ja sitten pakkauksella on kaksi muutakin aika merkittävää asiaa. Yksi on se, että se on kuljetuksen apuneuvo. Sen jokainen kuluttaja kokee, kun tuo sen tuotteen kotiin tai laittaa sen jääkaappiin, millainen se on käsitellä. Tietysti sitten kun käsitellään todella suuria määriä, jos se olisi hyvin vaikeaa, niin myöskin siitä tulee hävikkiä ja siitä tulee jalanjälkeä. Ja se kolmas, mitä me ei ihan hirveästi ajatella, on se, mitä siihen pakkaukseen on kirjoitettu. Se on aika tärkeä tiedon välityskanava, vaikka joku lehtihän joskus mainosti, että hankkikaa itsellenne parempaa luettavaa, mutta niin. kyllä se aika tärkeää luettavaa on kuitenkin, mitä sen paketin kyljessäkin lukee. Niin, mä kyllä lisäisin tuohon, että joissain tapauksissa myöskin sen pakkauksen tehtävä on helpottaa sen tuotteen käyttämistä, että tehdä siitä arjessa helpompaa, nopeampaa, säästää tilaa siellä jääkaapissa, että sillä pakkauksella on yllättävän paljon tehtäviä. Myöskin sitten tietenkin brändäys, että onhan se yksi se on tosi tärkeä. Mä aina tuppaan sanoa, että se on niin hiljainen sellainen myyntihenkilö, niin kun se siellä ikään kuin loistaa ja puhuu sen tuotteen puolestakin, että ei pidä yhtään vähätellä niin kuin tätäkään puolta, puhumattakaan sitten esimerkiksi esteettisistä puolista. Ja tämä on asia, joka esimerkiksi meidän perheessä, mun lapset, ne haluaa ehdottomasti ostaa niitä pikkusia kirsikkatomatteja, jotka on siinä purkissa, missä on ne hymyilevät naamat. Mä en muista, onko ne nyt minkä brändi, mutta tämä estetiikka niissä vihanneksissa esimerkiksi teho on lapsi tällä tavalla, joka on musta kanssa tärkeää. Niin vielä tuossa, kun puhuttiin hiilijalanjäljestä, niin tosiaan me ollaan tutkittu Paulikilla tuon kahvin hiilijalanjälki koko ketjun, ja siinä havaittiin, että pakkauksen osuus siitä hiilijalanjälkiketjussa on 1-2% riippuen alkuperämaasta sen kahvin, niin se tosiaan niin kuin tuo näitä mittasuhteita, että okei, että se niin kuin pakkauksen osuus on tosi pieni, mutta sitten jos se pakkaus ei suojaakaan sitä kahvia, niin sitten me on menetetty niin kuin kaikki ne ympäristö. Teot, mitä siihen tuotteen valmistamiseksi. Se on näkyvä ja se niin kuin kuluttajalle se, tuntuu, että se on se tärkeä. Teidän, vaikka tämä Ultermannissa varmaan ihan sama. Ja se on tärkeä se pakkaus ja se jää sille kuluttajalle käteen ja se miettii, että mitä ihmettä mä nyt tälle teen ja onko tämä turha. Mutta Suomessakin yhä muovinkeräys on lisääntynyt, lajittelu, kierrätys, niin kun sen lajittelee oikein, niin voi sitten hyvällä omalla tunnolla ajatella, että nyt tästäkin on pidetty huolta. Joo, ja mä komppaan vielä Katjaa, että mekin on tehty elinkaarianalyysejä huomattavan paljon, ja meilläkin on se itse asiassa meijerituotteiden keskimääräinen hiilijalanjälki sillä pakkauksella on about 2%. Et kun sen panee tähän koko mittakaavaan, niin se, mitä Alikin mainitsi, niin pakkauksen tärkein tehtävä on tosiaan suojata tuotetta, jotta se päätyy tänne masuun eikä hävikiksi. Pakkauksen ensimmäinen ja tärkein tehtävä nimenomaan suojata tuotetta ja antaa informaatiota. Me ei varmaan maailmasta koskaan muovitonta saada, mutta EU:n uusi muovidirektiivi, sen myötä esimerkiksi Ranskassa kitketään nyt kertakäyttömuovi olan takaa. Ja siellä kielletään ensi vuoden alusta alkaen lähes kaikkien hedelmien ja vihannesten pakkaaminen muoviin. Voisiko tämä toimia Suomessa ja mitä mieltä kuluttajat on tästä? No tietenkin tämä on todella mielenkiintoista tämä ylipäätänsä keskustelu, miksi muovia pidetään hirveänä pahiksena tässä hetkessä. Ja tietenkin ollaan piirretty tässä ilmastonmuutos- ja biodiversiteettikeskustelussa nyt aika pahiksen roolia sille muoville. Ja ehkä kärjistetysti voisi sanoa, että kuluttajilla tosissaan se niin kuin tendenssi tarttua johonkin yksittäiseen asiaan, joka on niin kuin ymmärrettävä. Ja muovihan on siinä mielessä niin kuin näkyvä osa, joka on helppo ymmärtää ja tulkita osana sitä ikään kuin kokonaisuutta. Ja monesti, kun puhutaan vaikka pakkausten tai yleensä kaikesta vastuullisuudesta, niin nämä keskustelut menee vähän aalloissa. Mutta tämä muovi on nyt itse asiassa ollut aika pitkäänkin jo nyt se niin kuin aika keskeisin osa sitä ikään kuin pakkauskeskustelua. Mutta mitä mieltä sä oot, Ali, tuosta niin kuin kuluttajan näkökulmasta? Totta kai se on niin kuin
sillä hetkellä, kun tuote on käytetty, niin sen jälkeen sulla on kädessä ongelma. Oikeastaan se meidän varsinainen muoviongelma tai pakkausjäteongelmahan on oikeastaan tämä meidän pihtiote. Että ihmisellä on hyvin vaikea pitää sitä pihtiotetta niin kauan kiinni, kunnes se menee johonkin oikeaan paikkaan se tuote. Mm. Eli oikeastaan niin se, että me tällä hetkellä painotellaan kahden asian. Me ollaan erittäin tietoisia ilmastosta, mutta sitten toisella puolella niin ympäristön likaantuminen, kemikalisointi on asia, joka on hiljalleen sieltä tulossa ylöspäin. Ja kysymyshän on silloin ei ehkä niinkään materiaalikysymyksestä, vaan silloin kysymys on järjestelmästä. Toimiiko se järjestelmä? Antaako se mahdollisuuden sille, että se löytää takaisin, että se materiaali hyödynnetään maksimaalisesti uudelleen? Ja oikeastaan niin mä luulisin, että tässä on niin kuin jonkinmoinen sukupolvioppimiskysymys. Ehkä se isompi asia, että tämä on niin kuin käyttäytymistiedekysymys enemmän kuin varsinaisesti materiaalikysymys. Et ei mun mielestä yhtään se enempää niin kuin kartonki tai lasi tai metallika kuulu tuonne luontoon. Mm. Eli ei sinne mikään kuulu. Mutta jos me puhutaan tästä Ranskan esimerkistä, koska mä tiedän, että kuluttajat ajattelee, että hei, ne luopuu muovista Ranskassa, miksei mekin, miksi meillä pakataan? No meillä oli tuossa kurkkuesimerkki, että joissain tapauksissa niin tilanne on se oikeasti se, että sillä tavalla me vähennetään. Eli ne kasvattaa nyt sitten hävikkiä siellä Ranskassa? Jossain määrin kyllä, toisaalta heillä on myöskin markkina lähempänä. Me joudutaan tämän meidän hienon ilmaston tai huono ilmaston, mitä haluat sen. Onneksi meillä on vieläkin talvi. Niin. Talvi ehkä osittain sen takia, että käytetään niitä pakkauksia. Mutta me joudutaan tuomaan se huomattavasti paljon kauempaa se ruoka, ja meidän täytyy varmistaa, että ne vitamiinit saadaan perille oikeasti sen arvoisena kuin ne on. Eli sellainen maailma, joka on absoluuttisesti jotain, niin ei välttämättä ole se paras mahdollinen. Onhan me eletty maailmassa kysymys, että onko mahdollista. No totta kai se on mahdollista, ei muovia ole aina ollut. Mutta silloin meidän täytyisi löytää nämä C-vitamiinit kaalista ja pakastepuolukoista ja niin edelleen. On se mahdollista. Kyllä. Ja tuohon muovin lajitteluun liittyy myöskin sellainen, että se yleistyy. Ja niin kuin ei ole yksi tai kaksi tai kolme kuluttajaa, jotka on meillekin tullut, että sitä muovia tulee aika paljon. Että sen osuus siinä niin kuin kotitalousjätteessä on aika merkittävä. Ja kun me tutkitaan kuluttajien harminaiheita, niin sinne top 10 nousee se kasvava ikään kuin muovin määrä. Ja miten varastoida sitä myöskin siellä niin kuin alati pienenevässä niin kuin huushollissa. Ja, et siinä ei ole pelkästään se vastuullisuusnäkökulma, ilmastonäkökulma, vaan jälleen myöskin ihan sellaiset niin kuin käytännön asiat, jotka saattaa liittyä siihen lajittelunkin vaikeuteen. Se, just, että muovipakkaaminen on kuitenkin niin kuin yleisin pakkausmuoto. Ihan se on aina... Joskus tuntuu vähän älyttömältä, että nyt on niinku tullut käydä, että muovilla on vähän sellainen brändiongelma tällä hetkellä. Et onhan niinku merkittäviä syitä, aivan selkeitä syitä, miksi se on kasvanut niin isoihin mittakaavoihin niinku pakkausmuotona sitten jostakin, milloin liian ekat. Varmaan toisen maailmansodan jälkeen voi sanoa, että muovipakkaaminen on lähtenyt niinku isommin liikenteeseen. Tai... Isoimmin se on lähtenyt liikkeelle tuossa sanotaanko 74-76 välisen aikana, kun Union Carbide sai LLDP-teknologian ylös, Toinen. Niin silloin on tapahtunut oikein niin kuin jyrkkä taito. Ja sitten jos käydään miettimään roskaamista, mikä mun mielestä on ihan niin kuin hyvä alilta just, että jos katsotaan Etelä-Eurooppaa, tätä Ranskaa vaikka, niin niillähän on, niin kuin, mitä etelämmäksi meet Euroopassa ja monta kertaa Aasiassa, niin se on roskaamisongelma. Ja totta kai kun muovi ei minnekään niin kuin häviä systeemistä, jos on se pääpakkausmuoto, niin sitä näkyy vähän joka puolella, mutta... On se niin merkittävä innovaatio ollut koko elintason nousussa siis ja eri maiden niin kuin ruokajärjestelmien niin kuin suojaamisessa, että se on niin kuin, se on vähän niin kuin liian huonon maineen saanut tai ylipäätään huonon maineen, että ehkä se on tämä järjestelmäkysymys enemmän, että Ranska, Espanja, Italia, niin siellä hyvin vahva
loppaaminen kävi siinä kohtaa, kun piti pahis löytää ja muovista tuli sitten pahis. Ei se ihminen, joka sen sinne tiputtaa, vaan se olikin sen materiaalin syytä yhtäkkiä. Ja sitten meillä olikin semmoinen juna liikenteessä, että mä en tiedä, että onko kukaan niin kuin meistäkään niin oikein kunnolla kyydissä, mutta perässä ainakin juossaan, että miten me näistä selvitään, näistä subdirektiiveistä sun muista. Sunkaan just puhuttiin etukäteen hyvin pitkä ja yksityiskohtainen puhelu liittyen just nimenomaan tähän subdirektiiviin, johon me ei ehditä valitettavasti tänään mennä hirveän paljon syvemmin. Lempiaiheita, pääsee hankkumaan poliitikkoja. Mutta sä oot sanonut, että tuntuu, että päätöksiä tehdään enemmän niin kuin tunteella kuin järjellä. Haluaisitko hiukan avata sitä? Tämä on ihan se niin kuin tämmöinen, nyt kun tiedetään, mitä tämä keskustelu ylipäätään on mediassa ja somessa ja sun muuta, niin tämähän on niin kuin täydellinen tämmöinen niin kuin, ideologisen keskustelun ja tämmöisen uskonnollisen keskustelun paikka. Et siinä ei aina niin kuin faktat oikein niin kuin tunnu kiinnostavan ketään. On paljon kivempi saada semmoisia kuvia vaikka sieltä nyt sitten Aasianjoesta, missä kaikki sitten muovijäte lillui, mikä on ihan fakta, että näin se on. Mutta se, että mitä niin kuin meidän poliittisen ja lainsäädäntötyön, niin kuin poliittisen järjestelmän lainsäädäntötyön tekemät ratkaisut on sitten, että millä me aletaan sitten täällä Suomessa niin kuin sitä hallitsemaan. Ja ongelma on hyvin erinäköinen meillä tai haaste kierrätyksessä, niin kyllä mä sanon, että kyllä tässä hyvin pitkälti ollaan semmoisessa keskustelussa, että kun sanot, että muovipakkaaminen on hyvästä, niin me varmaan joku jo twiittaa tuolla, että tämä tuhoaa nyt maapallon tai jotain vastaavaa. Mutta et jonkunlainen balanssi pitäisi löytyä, että kuitenkin täytyy muistaa se, että täällä on hitosti porukkaa, ketkä on vuosikymmeniä tehnyt näiden asioiden kanssa töitä, ja aika paljon asiantuntijoita ohitetaan tuossa lainsäädäntötyössä. Jotenkin tuntuu, että on tärkeämpää, että saadaan vain juttuja, niin kuin ajettua tämmöisiä ideologisia juttuja kuin varsinaisesti faktoja. Mitä? Se oli Kati jotain? Joo, mä ajattelin vielä kompata Alia ja Mika tosiaan, niin kuin sanottiin, että on järjestelmäongelma. Ja ehkä tässäkin menee vähän termit sekaisin niin kuin, tai käsitteet, että toisaalta meillä on roskaantumisongelma ja sitten niin kuin ajatellaan myös sitä hiilijalanjälkeä ja elintarvikejätteitä ja kaikki nämä niin kuin, menee semmoiseksi välillä niin kuin sekasotkuksi, että pitäisi eriyttää niin, että okei, roskaamisongelma, miten sitä taklataan, ja se ei ole vain muovin ongelma, se on niin kuin kaikkien materiaalien, mitä sinne luontoon nyt sitten heitetään, niin niiden ongelma. Muovi on ehkä helppo myös se on helppo syyllinen. Niin, kyllä, joo, koska se on kevyt ja kestävä, joka on aivan erinomainen ominaisuus, mutta sitten se on sitä myös siellä luonnossa. Mutta että just niin kuin eriytettäisiin, että okei, raaka-ainepuoli on yksi ongelma, että tai jos se halutaan nähdä, että tehdään fossiilisesta öljystä, no mitä sille voidaan tehdä, mitä voidaan tehdä niille luonnossa oleville roskille, että eritettäisiin niin kuin nämä eri ongelmat ja taklattaisiin niin kuin ne yksi kerrallaan, eikä sekoitettaisi. Mennään kohta tarkemmin tähän biopohjaisuuteen. Mitäs Ali, oliko sulla lisättävää? No niin, tietysti siitä subdirektiivistä, niin ehkä se isompi ongelma oli siinä, että siinä lähdettiin oikeastaan aika kapeasta lähtökohdasta määrittelemään hyvin yleisesti asioita. Ja yhtäkkiä meillä oli keskustelu siitä, joka oli, oletimme, että se on ihan selkeä asia, että tiedetään mikä on muovi. Ja tämän jälkeen me emme tiedä mikä on muovi. Ja se, että semmoinen niin kuin hyvä säätely on selkeä, ymmärrettävä ja käytännöllinen. Ja siihen oikeastaan aina pitäisi pyrkiä. Ja se, että jos lähdetään säätämään, niin silloin pitäisi säätää tavoitteita mieluummin kuin keinoja. Ja se keinosäätelyn ongelma on se, että keinosäätelyssä ollaan aina pari askelta perässä siitä, missä kehitys kulkee. Hyvin. Jep, Juhana. Joo, ja mun pitäisi vielä lisätä tähän yleiseen keskusteluun se, että niin kun, eihän tämä maapallo kestä tätä resurssien tuhlaamista, mitä me tehdään tässä hetkessä. Eli nythän me ollaan hyvin pitkälle lineaaritaloudessa, jossa niin kun kaivetaan raaka-aineita maasta, tehdään jotain, sitten kun se on käytetty, se tuote, se heitetään menemään. Niin tarkoitus on varmasti meillä kaikilla yhteisesti päätyä siihen, että päästään tämmöiseen sirkulaariseen kiertotalouteen. Ja siinä myös muovit on ihan selkeässä roolissa. Eli kannustan kaikkia heittämään ne muoviroskat sinne kierrätyskeräykseen tai keräykseen, ja sitä kautta ne toivottavasti päätyy uusiksi tuotteiksi kaupan hyllylle. Ja näin. EU-perusratkaisu sen takia, että me ollaan resurssiköyhä manner. Kyllä. Eli me perustetaan siihen, että me pyritään käyttämään materiaali loppuun mahdollisimman pitkälle.
Tämä ei ole muualla maailmassa välttämättä se tapa, miten siellä käsitellään asiaa. Ja sen takia niin kuin on hirveän vaikea yleistää asioita globaalista tähän paikalliseen toimintaan. Mutta meidän täytyy olla omalla tuontilanne, kun tehdä paras mahdollinen, mitä me osataan tässä. Kyllä. Juuri näin. Mennään tarkemmin tämän päivän aiheeseen ja terminologiaan. Määritellään nyt selkeästi se, että mitä ne biopohjaiset pakkaukset on ja mistä ne valmistetaan. Onko tämä nyt oli sun? Tämä on professori. Otetaan näin. Eli karkeasti meillä on kahdenlaista hiiltä, jos jätetään se laskennallinen hiili pois kuviosta. Eli meillä on sellaista hiiltä, joka tulee fossiilisesta lähteestä, ja sitten meillä on sellaista hiiltä, joka on tässä nopeassa hiilikierrossa. Ja bio ei oikeastaan tarkoita siinä edessä muuta kuin, että se tulee sieltä nopeasta kierrosta se hiili. Se ei tarkoita sitä, että siis ensimmäinen ajatushan biopakkauksesta on esimerkiksi banaanin kuori. Se on äärimmäinen, se on syntynyt siinä kasvin kasvaessa, se suojaa sitä. Ja sen jälkeen se hajoaa ja siitä tulee multaa ja sitten näin edelleen. Tämä on se niin kuin tällainen luontoa matkivan tuotteen ajatus. Mutta koska se hiili on kaikki sitä samaa hiiltä, mikä on joskus syntynyt jossain tähtien törmäilyssä, keskikokoisen tähden supernovassa on syntynyt oikeastaan kaikki hiili, niin lopultaan kaikki hiili on samaa hiiltä. Ja mä pystyn tekemään siitä biohiilestä ihan yhtä lailla samoja muovituotteita. Eli kysymys, bioetuliite ei tarkoita muuta kuin se, että se hiili ei ole fossiilista. Se ei tarkoita biohajoavaa, se ei tarkoita meressä biohajoavaa, se ei tarkoita syötävää, se ei tarkoita mitään muutakaan. K-ryhmäkyselyssä, joka mainittiinkin tässä, alussa tehtiin siis iso kysely aiheesta ja kun puhuttiin juuri tästä, niin 39% vastaajista ei osannut sanoa, onko biopohjainen pakkaus aina biohajoava. Toisaalta tuntuu, että keskusteluissa moni kuvittelee, että biopohjaisuus tarkoittaa, että sen voi heittää sen pakkauksen mökillä vaikka kompostiin ja se maatuu sinne. Mutta miten asianlaita nyt on, että onko kaikki biopohjainen materiaali ensinnäkään samanlaista keskenään? Ja hajoako ne eri tavalla? Miten tätä pitäisi nyt taklata? Jatkanko? Voit jatkaa. Luentoa, niin... Voit jatkaa. Annetaan kohta. Biomateriaalien perusteet. Tämä on tärkeää. Tällaiset polymeriset materiaalit, jotka nyt on niin kuin tässä, niin ne hajoaa luonnossa alkaen muutamasta kuukaudesta päättyen useampaan tuhanteen kuukauteen, joka on siis niin kuin satoja vuosia. Ja se, että miten paljon lähempänä se on sitä luonnossa esiintyvää rakennetta, tärkkelystä, selluloosaa, mitä muuta siellä on, joihin meidän pieneliöstö on oppinut miljoonia vuosien aikana, niin ne osaa käyttää sitä ravinnoksi. Ja mitä enemmän me lähdetään muokkaamaan sitä, niin se vähemmän sitä pystyy hajottamaan. Mutta lopultaan se, että kyllähän nämä toki hajoaa, mutta jos hajoamisaika on 200 vuotta, niin siitä syntyy tietysti aikamoinen kasa jätettä ennen kuin se kaikki hajoaa. Jep. Mitä Kati? Niin, tähän tosiaan halusin lisätä sen, että just niin kuin jos sanotaan, että joku on biohajoava, niin sitten pitää aina tietää, että mikä se aika ja ne olosuhteet on, missä se biohajoaa, että niin kuin... Vaan ei ole sinällään mikään termi sinällään. Niin. Ja tuostahan se mielenkiintoinen tuleekin, että viittasit Noora tuohon meidän kyselyyn. Ja sielläkin, kun katsottiin, niin kartonkia ja paperia piti 86% ympäristöystävällisenä, mutta biopohjasta ja biohajoavaa muovia 62%. Eli se itse sana bio, kun tuodaan se biopohjaisuus, biohajoavuus, niin se nostaa heti sen, että se muovi onkin jotenkin parempaa ympäristön kannalta. Ja monesti ehkä törmää siihen, kun tutkitaan niin kuin asiaa kuluttajan näkökulmasta, niin missä tahansa lukee bio, niin se on jotain sellaista, joka voi jättää ihan mihin sattuu, jota ei tarvitse lajitella. Että kyllä se jollain aikajänteellä hajoaa, niin nimenomaan tämä ymmärrys siitä, että kuinka kauan kestää. Täällä on mikään ihminen tekemään, ei kuulu sinne luontoon.
Juuri näin. Ja just nimenomaan tämä niinku peruste roskaamiselle, että monet ihmiset sitten onkin vähän huoletta siinä, että tämä on biono, nyt ei tarvitse niin, lajitella tai, näin, ja saa roskata. Tässä niin. On käynyt näin, että kun tämä niinku tutkimustuloskin osoittaa, näitä on muitakin tehty vasta, täällä VTTkin teki sen yhden kyselyn, niin kun sä lisäät muovisanan eteen biosanan, niin jengi kokee sen älyttömän ekologisena, ja nythän tämä on, niinku, vaikka se, siis ihan samaa muovia saattaa olla. Meillä ei ole niin huono omatunto ostaa. Savuke ja kevyt savuke. Kyllä, niin tässä on, tässä on vähän käynyt niin, että sit tällä taikasanalla niin, kaikki hyväksi muuttuu. No kattokaapas, mitä alkaa tekemään kaikki maailman pakkaajat. Sitä biosanaa, jos vaan jollakin siihen saadaan, niin se on ihan kiva, koska se kuluttaja reagoi siihen varsin positiivisesti, huolimatta, että on se nyt sitten se, mitä se on, sitten just niin kuin sanoit, että vaikka biohajoavuus tai biomateriaali, niin kaksi aivan eri asiaa. Ja se, että mä en ole vielä Suomessa yhtään, enkä sitten Euroopassakaan itse asiassa, yhtään kompostibisnestä, joka olisi nyt listautunut tässä huumassa pörssiin. Jos semmoinen olisi, se olisi varmaan sen jo tehnyt, koska ei niitä käytännössä oikeasti niin kuin niitä ratkaisuja. Että vaikka ne on biohajoavia tai sanotaan, vaikka joku laittaa, että kompostoituva, niin se, että jos on teollisesti kompostoituva, joka yleensä on, tarkoittaa siis yleisölle sitä, että ette kotikompostissa sitä saa niin kuin oikeasti fiksusti kompostoitua, niin ei sitä kuitenkaan niin paljon ole, että siinä olisi järkevän bisneksen saanut ympärillä. Saati sitten meillä tällä hetkellähän se kärki tässä arvostelussa on merimuovijätteessä. Meribiohajoavuus on oikeastaan termi, jolle ei ole oikeastaan edes määrittelyä. Tai se on ehkä määritelty jossain standardissa 24 asteessa vedessä. Eli onnistuu ehkä Saragassun meressä, mutta ei välttämättä Itämeressä. Eli täytyisi olla hyvin tarkka siitä, mitä me oikeastaan tarkoitetaan sillä ja minkä näköistä niinku reittiä se materiaali kulkeutuu. Me tarvittaisiin varmasti tiukempaa lainsäädäntöä siihen, että miten näitä termejä saa käyttää. Ainakin mä koen kuluttajana, että mua johdetaan harhaan jatkuvasti tällä biosanalla. Ja varmaan moni muitakin. Ja se on varmaan se syy siihen, että me suhtaudutaan niin positiivisesti vaikka oikeastaan mihin tahansa, missä termi on alussa tai sana on alussa. Koska me halutaan myöskin löytää niitä vaihtoehtoja, jotka puhdistaa meidän omaa tuntoa, koska me halutaan kuluttaa. Ja ehkä kuluttajankin näkökulmasta pitäisi saada ymmärrys sille, että kaikki materiaali pitäisi saada kiertämään. Ja ehkä sen niin kuin näkökulma, että miten voisi yksinkertaistaa sitä ymmärrystä, että esimerkiksi niin kuin biopohjaisetkin, niin nehän täytyy lajitella ihan samalla tavalla kuin kaikki muutkin. Mm. Että jollain lailla ikään kuin lisäisi sitä ymmärrystä sen suhteen, että miten se helppo lajiteltavuus saadaan sitten tulevaisuudessa. Tästä päästään yksinkertaistaa. Ei riitä se, että sanotaan, ei. Että on kierrätettävä, vaan pitää siis painottaa, että se on kierrätetty. Tästä päästään itse asiassa seuraavaan kysymykseen. Mistä biopohjaiset pakkaukset tunnistaa kaupassa? Pitääkö kuluttajan osata etsiä jotain merkkejä sieltä? No yleisesti sanottuna, niin sehän on, tämä viidakkohan on ihan hurja, eli näitä erilaisia markkinointikleimejä voi lämiä sinne melkein miten sattuu, mutta ei siinä ole selkeää mitään yksinkertaista tapaa tai yhtenäistä virallista. Niin. Mutta EU on tällä hetkellä tekemässä säännöstelyä sen puitteen, tai että saataisiin niin kuin yhtenäiset merkinnät, ja toivottavasti se on hyvinkin nopeasti täällä, niin päästäisiin tästä viidakosta. Kuluttajan huijaamisviidakosta eteenpäin oikeaan suuntaan. Tuliko jotain? Joo, eli toki tai niin kuin biopohjaiset muovit esimerkiksi, niin nehän voi olla kierrätettäviä tai ei kierrätettäviä. Et siinä mun mielestä kyllä niin kuin meillä pakkaajilla on tärkeä rooli se, että me kirjoitetaan sinne pakkaukseen, kuinka se pitää lajitella. Et ihan niin kuin parhaimmillaan yksinkertainen sanallinen ohje, että lajittele muovin keräykseen tai lajittele kartonkin keräykseen. Ja silloinhan kuluttajan ei edes tarvitse niin kuin siitä kantaa huolta, että onko siellä nyt biopohjasta vai ei. Mutta toki me niinku halutaan sitten, niin kuin Paulikillakin, niissä kun me käytetään uusiutuvia raaka-aineita muovissa, niin halutaan se myös kertoa. Mutta sitten toki niinku tärkeintä kuluttajalle on se, että miten se voi lajitella. Me Suomessa ollaan ehkä maailman onnekkaimmassa asemassa sen suhteen, että meidän lajitteleminen on melkein kaikkialla mahdollista. Mutta mikä lajittelemisen osalta koetaan isoimpana haasteena? Miten kuluttaja olisi teidän mielestä helpoin valistaa esim. Lajittelusta? Miten se voisi tehdä niin kuin
Heidi, sulla on tietoa kuluttajakentästä. Joo, meillä itse asiassa ollaan tutkittu ylipäätänsä kuluttajien asenteita suhteessa niin kuin lajitteluun. Ja voidaan sanoa, että noin 40% meidänkin asiakaskunnasta pitää lajittelua itsellensä ikään kuin tärkeänä asiana. Mutta sitten siellä on kuitenkin se 30%, jotka kokee suurta tuskaa sen, että se on sellainen niin kuin paha, mikä pitää tehdä. Ja ne ehkä helpoimmat keinot on tehdä hyvinkin niin kuin helppoja, yksityiskohtaisia, visuaalisia ohjeita sille, että miten se pakkaus lajitellaan. Että ei kenelläkään ole niin kuin tänä päivänä aikaa opetella mitään salakoodistoa, jossa on pitää numeroiden pohjalta tunnistaa, että miten minun pitää toimia. Ja me tosiaan havaittiin tutkimusten kautta, että selkeästi helpoin tapa merkata se lajittelumerkintä on kirjallinen ohje, joka on erikseen vielä korostettu siitä ikään kuin pakkauksesta, joka sanoittaa ihan selkeällä kielellä, miten sen kuluttajan tulee siinä hetkessä sitten toimia. Semmoisessa utopistisessa tulevaisuudessa varmaan niin materiaali ja koneellisesti tunnistavat tekniikat tulee kehittymään, jolloin tästä tulee helpompaa, mutta meillä on vielä todella pitkä matka sinne. Ja tällä hetkellä se ehkä jonkun verran johtaa siihen, että me joudutaan tekemään ehkä pelkistettyjä ratkaisuja. Me ei voida viedä sitä niin kuin pakkauskehitystä loppuun asti, koska sitten se taas tekee siitä kierrättämisestä hyvin vaikeaa. Mutta yksinkertaisuus on kyllä avainasia kuluttajan suuntaan, koska mä nyt olen kuitenkin tässä niin kuin 30 vuotta pyörinyt tässä. Ja minäkään en pysty aina niin aistinvaraisesti tunnistamaan, mikä se on ja mitä sille pitäisi tehdä. Et ehkä mun neuvo on se, että niin yritätte parhaanne, mutta älkää nyt niin ainakaan masentuko siitä, että jos ei se nyt aina mene oikein. Mutta siinä oli tulossa lisämasennuksen aiheita, koska me käydään kierrättämään entistä enemmän. Tai siis lajittelemaan. Niin miettii vaikka muovilajittelu, jossa meillä on vaikka laminaattirakenteet, jotka siis tarkoittaa nyt yleisölle semmoisia, että laitetaan, se näyttää yhdeltä muovilta. Me ajatellaan kaikki, että se on muovi, ja siinä saattaa olla siis useita eri materiaaleja, jotka on ohuita kerroksia. Esimerkiksi kinkkuleikkeelle rasia tyypillisiä, se ylärata, niin siinä on vaikka minkälaista tavaraa, että ne ominaisuudet pysyy, tai vaikka kalapakkauksesta tai jossakin. Niin nyt tavallaan me lähdetään ehkä kierrättämään, niin ihminen tekee kuluttaja, joka tekee kotona tietysti hyvän duunin ja se lajittelee sen muovia tietämättä, että ei sitä oikeasti sit niinku missään voida kierrättää, koska ne kalvokerrokset, niin ainakin tällä hetkellä niin on aika kalliita irrottaa toisistaan ja kaikki ne materiaalit ei saisi sekoittua hirveästi ja kaikkea. Niin tässä ollaan vähän semmoisessa, että me tullaan aika niinku monessa kysymyksessä, että jos kulut nousee nyt merkittävästi tässä keräilyssä ja lajittelussa ja kaikessa, niin mun mielestä kuluttajat ansaitsee, että siitä siis tulee myöskin hyötyä sitten lopputuloksena kierrätyksen kautta. Ja osa varmaan tästä on semmoista vielä vähän keskustelun alla, että näinkö tapahtuu. Mutta toisaalta mä myöskin ehkä peräänkuuluttaisin niissä pakkauksissa, joissa voidaan ikään kuin sitten hyvällä omalla tunnolla lajitella, nimestä mittakaavaa. Että kaikki yritykset ikään kuin pyrkisi sellaisiin merkintöihin, jotka pystytään laittamaan yrityksen jokaiseen pakkaukseen. Esimerkiksi meilläkin omissa brändeissä, Pirkassa, Pirkka Parhaissa tuotteissa, kaikissa K-menutuotteissa, yli 3000 tuotteessa, niin tehdään tämä lajittelu niin merkki uusinta. Ja se on se mittakaava, jolla pystytään niin ohjeistamaan, että ei vain niin yhden tuotteen kohdalla, vaan kaikkien niiden kohdalla. Ja toisaalta haluaisin myöskin sit nostaa esiin hyvänä esimerkkinä tämän meidän tulevan sukupolven, että kyllähän tänä päivänä kouluissa opetetaan lajittelua. Siellä on robottikierrätystyöpajoja, ei ehkä meidän nuoruudessa sellaista ollut, mutta se tulee myöskin sitten ihan sen niin kuin kasvatuksen kautta. Se oikea tapa toimia. Ja kun me saadaan yhdistettyä nämä selkokieliset merkinnät, se meidän tulevaisuuden toivo, eli se lajitteleva nuoriso, joka ehkä opettaa myös omia vanhempiaan. Musta tuntuu, että ne tekee jo sitä. Niin, kyllä meilläkin on tätä, että äiti, nyt tämä on täällä väärässä boksissa ja siellä pikkukätöset siirtää. Että kyllä sieltä sellaisesta esimerkistä niin kuin paatuneempikin lajittelun harmistuja muuttaa tapansa. Se palautuu siihen tuotteen markkinalle laskijan tiettyyn vastuuseen siitä, että täytyy suunnitella se tuote
niin, että se on yhteensopiva siihen kierrätysjärjestelmään. Mutta esimerkiksi... Eli koneiden ja laitteiden puolellahan on tehty pitkään sitä, että rakennetaan kone paitsi kokoon laitettavaksi, myöskin kierrätettäväksi. Mm. Mutta Paulikinkin pakkauksista 86% on jo kierrätettäviä. Mm. Ja nyt me tehdään kovasti töitä, että 100% on 2025 kierrätettäviä. Niin kyllähän niin kun kehitystä tehdään joo, koko ajan siihen suuntaan. Joo, ei tarkoittaa sitä, että ei työtä ole tehty. Sitä on tehty paljon ja sitä on niin, vielä jonkin verran sitä edes. On jäljellä vielä, kyllä. Mutta että, tota... ja Suomessa, kun meillä on siis valtava määrä peli- ja teknologia-startuppeja, niin miksi me ei tästä valtakunnasta löydetä niin kuin yrityksiä kollaboraatioihin ja nuoria ikään kuin tekkipuolen toimijoita, jotka voisi myöskin osaltaan auttaa tämän ongelman ratkaisemista? Joo, mä voisin sanoa tähän vielä sen, että niin kuin ehkä se perusongelma tässä, minkä takia kierrätetty materiaali ei aidosti päädy niin kuin kiertoon tässä takaisin tuotteeksi kaupan hyllylle on yksinkertainen ja se on se, että sen kierrätetyn materiaalin hinta on paljon kalliimpaa kuin sen neitseellisen. Ja niin kauan kuin tämä asia on näin, niin ei varmasti tule tapahtumaan isompaa muutosta. Toki brändit yrittää sitä, mekin yritetään. Meillä on muun muassa juustoviipalepakkausten osalta niin yli 55% on kierrätysmuovia, eli itse asiassa tätä samaa muovia, mikä tässä on, kuten laittaa sinne pullon palautusautomaattiin, niin se on kahden viikon tai kuukauden päästä siellä juustohyllyssä vastassa. Just näin. Ja sitä, tämän tyyppistä lähestymiskulmaa varmasti on meidän kaikkien syytä lähteä viemään eteenpäin. Mielestäni tuossa Juhanalla työpointti on tuo kustannuspuoli, että suurin osa ratkaisuista, niin tavallaan kun markkinatalous on, niin onko kuluttaja valmis maksamaan niin kuin enemmän paremmin kiertävistä ratkaisuista ja kaikista. Ja mä en tiedä, jos Kesko on asiantuntija siinä, että voitte laittaa bio jonkun jutun ja toisen vierekkäin katsoa, kumpi liikkuu, jos siinä on vaikka 30% enemmän hintaa, niin mä luulen, että se hintapiste on niin kuin aika haastava, että kuluttaja on yllättävän ronkelisen hinnan perään menemään, ja se ohjaa osin tietysti riippuen tuoteryhmistä ja eri segmenteistä, mutta se on, niin kuin, se on juurikin näin, että jos sulla on hintalappu kaksinkertainen pakkaukselle, ja sulla on, sä lyöt sinne vaikka jauhelihan nyt sitten, ja sulla on niin kuin maksaa rasia X senttiä, jos se maksaakin 2x tai 3x, niin tarjous hyllyssä, niin kumpi liikkuu? En tiedä. Itseasiassa, kun kysyt niitä startupeista ja siitä, että pakkaus on ensinnäkin järjestelmä, ja se on kuvaa sitä järjestelmää, missä me tätä meidän arkea pyöritetään. Ja tällä hetkellä se on rakennettu tietyllä näköiseen logistiikkaan. Ja kaupan logistiikka on varmasti viritetty äärettömän pitkälle. Nyt kysymys on se, että tuleeko siinä sitten tapahtumaan muutoksia. Eli esimerkiksi niin kuin kotiin toimitus tapahtuu tällä hetkellä paljon isompana asiaa, tai siis se on kasvava alue, mutta ei siis se pääasia, mutta se on alkanut siellä. Nyt tällä hetkellä se meidän pakkaus onkin viritetty sitä kaupasta kotiin haettavaa tuotetta varten, eikä sitä tuotetta kotiin kuljetettuna. Ja tämmöiset asiat siis, voi niin. aiheuttaa todella isoja murroksia. Kyllä. Ja se on äärimmäisen hyvä nostaa keskusteluun, että ylipäänsä minkälaisia rooleja sillä pakkauksella on ja minkälaisissa ympäristöissä se liikkuu ja minkälaisissa uusissa ympäristöissä se liikkuu. Ja myöskin sitten ehkä se kuluttajien, kun puhuit tuosta kuluttajien valmiudesta maksaa niin, ja halukkuudesta maksaa, niin myös se, että kyllä pitää olla muitakin ominaisuuksia kuin se pelkkä ikään kuin pakkaus. Onko se sitten tuotteen laatu, onko se tuotteen maku, että aina se koko kokonaisuus ei ole pelkkä se pakkaus, vaan myöskin sen pakkauksen sisältö, jolla on sitten omanlaisensa roolinsa siinä ruoanlaitossa. Tai serviisi. Kyllä. Tässä oli eräs yritys, joka vaihtoi miljardiluokassa omistajaa, jossa logistiikka aika keskeisessä merkityksessä. Ja se voi tarkoittaa sitä, että jos se yleistyy, niin sitten meidän pakkaukset menee taas kerran uusiksi. Jep, joo, ja valitettavasti kun kuluttajat ei toistaiseksi ole valmiita maksamaan siitä ympäristöviisaasta tai ympäristömyönteisemmästä pakkauksesta, niin onneksi meillä on lainsäädäntö ja direktiivit, jotka ajaa meitä tähän suuntaan. Eli sitä kautta saadaan sitä niin sanottua kiertotalousmassaa aikaiseksi ja
kun se saadaan takaisin niin kuin oikeasti teollisessa mittakaavassa prosessoitua, esimerkiksi meidän muovijätteet, niin siitä tulee kannattavaa bisnestä, jonka jälkeen se on myös kannattavaa. Ja sitten lainsäädäntö, kuulin tuossa yhdeltä kollegalta Sveitsistä, he vievät kahvijuomaa Englantiin, niin Englannissa on jo sellainen muovivero, jonka ansiosta on yritykselle kustannustehokkaampaa käyttää sitä kierrätettyä muovia kuin sitä neitseellistä muovia. Ja lainsäätäjä varmasti tulee tätä raippaa antamaan, kun porkkanalla ei mennä. Näin se varmaan on. Me mennään ihan kohta yleisökysymyksiin. Vielä muutama juttu. Muovi voi siis olla biopohjasta. Biopohjaisessa muovissa etuna on tietenkin se, että me käytetään öljyn sijaan uusiutuviin materiaaleja. Mutta riittääkö meillä matskua biopohjaisiin pakkauksiin tulevaisuudessa, Mika? Ainakin tällä hetkellä on iso pula, että tarjonta on aika vaikea, jos otetaan jotain tällaisia kasvipohjaisia, mistä siis sinänsä ihan samaa muovia niistä saa aikaa, että ei siinä on, että se alkuperä, se mistä se tehdään, niin se ei ole niin kuin siinä mielessä niin kuin teknisesti ratkaiseva, että voi olla, että siinä on sitten eri kustannusrakenteet ja näin, mutta ihan samaa muovia tulee vaikka maissista tai jostakin sokeriruosta tai vastaavasta, niin jota sitten markkinoidaan erityyppisillä sanoilla, mutta se haaste on siinä, että ne ei skaalaudu kauhean hyvin, että jos sulla on, niin kuin tulee helposti tämmöinen palmuöljyhaaste, että se on helppo katsoa niin kuin pientä osaa siitä ketjusta ja katsoa, että hei, tästä saadaan nyt sitten tämmöistä niin kuin tosi hyvää öljyä, josta voi jalostaa sitten hyviä biomuoveja, mutta jos siellä samaan aikaan joudutaan se joku Brasilian alkuperäiskansa ajamaan jonnekin jorpakkoon tai kaappaamaan niitä maita, isoja alueita siihen, niin se on tosi vaikea skaalata ylös niitä, koska niitä rakenteita ei oikein ollut. Meillä on ollut se fossiilinen öljy, jota nyt on niin kuin jalostettu, ja tällä hetkellä niin on vähän semmoinen, että kaikki huutaa näitä ratkaisuja, nähdään, miten ne niin kuin kuluttajat niihin positiivisesti reagoi, ja ottamatta nyt kantaa niistä ketjusta enempää, niin siellä on iso kysyntä tällä hetkellä. Isot brändit on alkamassa liikkumaan, siis puhutaan niin kuin globaaleista jäteistä. Ja silloin, kun he hankkivat näitä, niin se nykyinen kapasiteetti ei riitä niin kuin alkuunkaan. Että varmaan tämä siirtymä nyt kestää, että saadaan kapasiteettia rakennettua, mutta ne on isoja kysymyksiä, että mistä sitä jätettä sit saadaan tai sitä uusiutuvaa raaka-ainetta, vaikka sitä. Sen verran kyllä korjaan, että kyllä siis biomateriaalia tai siis biomassa on ehdottomasti riittävästi kaiken sen muovin korvaavan materiaalin valmistamiseen tai biopohjaisen muovin valmistamiseen. Eli esimerkiksi niin kuitumateriaalien, eli sellun valmistus, niin 400 miljoonaa kyllä tonnia. Se on samoilla huudeilla kuin mitä on muovin kokonaismäärä. Sen lisäksi pelloilla akrijätettä on huomattavasti paljon enemmän. Kysymys on vaan se, että onko se käytännöllistä. Siellä on niin useampi alkuperä, että sitä saa eri paikoista. Ja mihin tästä päädytään on se että niin kun taas, jos mennään niin kun pelkistämään ja ratkaisemaan asiaa yhdellä vaiheella, ei onnistu, vaan mehän puhutaan koko ajan kolmesta ratkaisumallista: kierrättämisestä, vähentämisestä ja korvaamisesta. Ja yksikään noista ei ole niin kuin käytännön kannalta riittävä, vaan niitä pitää käyttää järkevästi rinnakkain. Isoista investoinnista. Siis se on. No joo, siis muovin valmistusapparaatissa on tällä hetkellä noin 3 kertaa USA-budjetin verran rahaa kiinni pelkästään laitteissa. Et siitä voi niin kuin mieltää, minkä kokoinen operaatio se on vaihtaa. Mennään hei ihan just kysymyksiin, mutta mä haluan vielä kysyä teiltä mun omasta kysymyspatteristosta tämän tulevaisuusskenaario. Millaisena te näette biopohjaisten pakkausten tulevaisuuden? Mua kiinnostaa esim. Henkkoht, että mistä materiaaleista te näette, että pakkaukset valmistetaan tulevaisuudessa? Levästä tai puusta tai mistä? Mikä se on se? Kyllä. Ehdottomasti kyllä. Kyllä, molemmista. Eli kyllä me tullaan käyttämään kaikki resurssit, mitä meillä on. Ja kysymys on myöskin, että tietysti niin kuin, taloudelliset seikat ja käytännöllisyysseikat ohjaa sitä, että missä painoarvossa. Mutta viime kerralla, kun oli raaka-ainepiikki, niin maailman 20 tärkeimmästä raaka-aineesta vain selluloosapohjaiset raaka-aineet ei ollut all time high. Eli siis käytännössä se tarkoittaa sitä, että siellä on olemassa resurssia,
joka on otettavissa käyttöön ilman, että me muutetaan meidän maankäyttöä, koska tällä hetkellä sillä alueella tapahtuu myöskin teollinen murros. Me ei tilata välttämättä sitä päivän lehteä enää kotiin, mutta se päivän paketti tulee aivan välttämättä kotiin vielä jatkossakin. Joo, ja mä kompaan Alia, että sitä kohti mennään ja jostain muista materiaaleista kuin fossiilipohjaisista. Mm. Eli se on se... Tässä on just se Alin se pointti, että tavallaan että tavoite pitäisi asettaa, ei niinkään niitä keinoja. Että kun nyt kun maailmantalous kasvaa ja ihmiset vaurastuu ja kuluttaa entistä enemmän, niin vaikka per capita vaikka se tippuisikin, mutta kyllä se niin kuin varmaan näkee asianmaat. Joo, semmoisiakin erikoisia asioita, että kun tämä on ollut niin kuin kuitumateriaali, eli sellun ja muovin välistä kilpailua, ja lasi ja metallit on ottanut siinä vähän nokkaansa, niin voi olla, että on tuoteryhmiä, missä metalli ja lasi saattaa tulla ehkä enemmän takaisin kuin ne aikaisemmin oli. Ja kuluttajat tietenkin toivoo, että niitä materiaaleita, jotka tulevaisuudessa käytetään, niin ne on helppokäyttöisiä. No kuule täällä. Kyllä. Mennäänkö näihin kysymyksiin? Mennään. Kiitos näistä. Täällä ensimmäisenä, että jos tavoitteena on saada ihmiset laittelemaan ja materiaali kiertämään, niin voisiko ajatella, että pakkausmateriaalista tulisi pantillisia, kuten pulloista ja tölkeistä? Niin, koska meidän elintarvikemuovit on pantillisia. Onko se tulevaisuutta? Meillä on kaksi pakkausryhmää noin karkeasti. Meillä on flexpack, eli kalvomaiset pakkaukset, ja sitten meillä on rigidpack, eli ne on nämä sitten vähän jäykemmät pakkaukset. Niin jäykemmissä pakkauksissa se on mahdollisempaa, koska silloin meillä on sen verran paljon painavampi materiaali, mutta kalvomateriaalit on erittäin vaikeaa saada pantilliseksi. Ehkä tuossa tuo insentivoinnin näkökulma, niin kyllähän se on tuossa, niin kuin Timo tässä kävi läpi, että Palpa on äärimmäisen niin kuin onnistunut, niin mallinashan se voisi toimia, mutta ehkä siinäkin, että tarvittaisiin tai uusia innovaatioita siihen, että miten... Onko se sitten punnitettuna palautuskone, joka niin, oikeasti kyllä. Siellä niin kuin tietää ja sanoo, että älä nyt mulle tuommoista laita, ja tämä tänne kuuluu. Tai jopa se itse lajittelun vaihe. Jep. Joo, mä sanoisin vielä, että niin kuin Ali on täysin oikeassa ja varmasti on tulevaisuudessa tulossa pantillisia kovamuovipakkauksia. Mutta nyt millä me saadaan rakennettua se järjestelmä ja siitä saadaan kannattavaa bisnestä edelleenkin. Eli ei kukaan tee ilmoitteeksi näitä asioita valitettavasti. Ja se, että meidän pitää yhdessä koko teollisuuden toimialalla niin kuin liittyä entistä tiukemmin yhteen ja ruveta ajamaan näitä positiivisia asioita yhdessä. Eli yksittäiset toimijat... ei valitettavasti pysty tässä vielä kaikkea ratkomaan. Pantillinen eväsrasia niin kuin kaikille kouraan, niin no, se ei ehkä ihan vielä ole, niin kuin se ei markkina ole vielä, ei ole ihan valmis siihen. Mutta voitteko vielä luvata, että kaikki nyt tahollaan ne edistävät? No niin. Seuraava kysymys. Millä pakkauksiin saisi selkokieliset lajitteluohjeet? No. Esimerkiksi meillähän on jo siellä selkokieliset lajitteluohjeet, mihin ja viittasit aivan. Eli hyvillä, hienoilla brändeillä alkaa olemaan siellä kaikilla jo. Mm. Ja se ehkä johtuu siitä, että ne hieroglyfit, mitkä on määritelty vuonna miekka ja kivi, eli ne kolmiot, missä on numeroita, niin niitä käyttää suurin osa. Ja en minäkään tiedä, mikä on kolmion sisällä olla 81 esimerkiksi. Mm. Niin se, miten kaikki ollaan tehty, eli kierrätä muovina tai lajittele muovina, selkokieliset ohjeet. Markkina korjaa tuossa hyvin itsensä, koska silloin kun on kuluttajat, joita kiinnostaa lajittelu ja kierrättäminen teemana, niin kaikki brändit reagoi tällä hetkellä tosi hyvin niihin. Et nyt on tullut, mitkä oli tavallaan aikaisemmin ehkä semmoisia, että ne ei ollut niin kiinnostavia. Niin mun mielestä, mä luulen, että se käy just näin, niin kuin Juhana sanoi, että eka tulee muutamat, ketkä niitä... Te kaikki saatte niitä laitettua fiksuihin muotoihin, ne tullaan kopioimaan kaikkia sieltä alas. Ja tässä on äärimmäisen tärkeä kuluttajankin näkökulmasta, ettei siinäkään pääse syntymään useita erilaisia käytänteitä. Että kyllä silloin mekin, kun tästä aiheesta keskusteltiin, niin pyrittiin löytämään vähän samansuuntaisia viivoja, jotta sitten siellä kotitaloudessa se olisi niin kuin helposti tulkittavaa. Ja vaikka pullojen kierrättäminen on niin superhelppo. Sulla on yksi paikka, mihin sä viet ja painat nappulaa ja työnnät ne sinne. Joo, eikä tämä nyt ihan helppo. Tuosta Kehältä lähtee keskusvarastolta, niin tästä parin sadan kilometrin säteeltä löytyy 6 kielialuetta. Ja sitten tässä pääkaupunkiseudullakin puhutaan yli 60 kieltä. Juuri näin. Eli kyllähän siinä aikamoisia keksintöjä täytyy vielä saada, että nämä on absoluuttisesti universaalisesti ymmärretty. Mikä muovin symboli, Ali, nyt projekti? Niin. Se. Sun pitää suunnitella semmoinen.
Erittäin hyvä kysymys. Mitä ajatuksia paneelin osallistujilla on kierrätysmateriaalista valmistettujen pakkausten turvallisuudesta? Sä puhuit äsken siitä, kuinka se ei voi olla 100-prosenttisesti kierrätettyä muovia hygieniasyistä, ymmärsinkö oikein esimerkiksi? Ei, siis, no periaatteessa näähän voi olla esimerkiksi limupullot voi olla 100-prosenttisesti, että prosessit on jo siinä vaiheessa, että ne muovit, mitkä päätyy siihen kiertoon ja tulee takaisin, niin ne on riittävän puhtaita jo. Että ei se ole se ongelma. Lähinnä se on, niin kuin äsken sanoin, niin se on se kustannus, mikä on ongelma tällä hetkellä. Ja toki lainsäädäntö, jos ja tämä sitten lainsäädäntö suoraan kontaktiin elintarvikkeiden kanssa muuta kuin tätä PET-muovia laittamasta niin vielä, tai kemiallisesti kierrätetty. Että on siinä, niin kuin, siinä on vielä kehityshaasteita. On, siinä on juurikin näin, että se on, niin kuin mainitsin, että PET on semmoinen niin muovi, eli tämä pullomuovi, joka pystyy kiertämään, mutta kaikki muu onkin jo sitten vähän... Just näin. Mutta kemiallinen kierrätys kehittyy, sitten voidaan tehdä niin kuin pesuainepulloihin tai muihin pakkauksiin jo sitten voidaan kierrättää. Mutta hinta sillä on vielä. Kustannukset tästä tulee aina, niin, aina aika monessa näissä. Meillä on teknologiat olemassa, mutta ei vielä ihan toimivaa markkinaa kautta niin kustannustaso, jolla niitä... Ajatellaan tämän hetken tilannetta, niin maksimissaan 20% muovista saadaan mekaanisesti kiertämään. Siitä ylöspäin alkaa tulla todella isoja vaikeuksia sen takia, että materiaali on likaantunutta tai sekaantunutta. Sen jälkeen, jos me otetaan sitä loppuosasta, niin koska muovihan on kiinteätä öljyä, jos me se kemiallisesti kierrätetään, niin me saadaan siitä ehkä 25% lisää. Eli maksimissaan me päästään tämän hetken tekniikalla sinne 55% kierrätysasteeseen. Ja sitten on seinä vastassa, ellei sitten niitä kiertoja oikeasti suljeta, kuten tuon äsken mainitun pullo palpakeisin kohdalla, jolla me oikeasti tiedetään, että se materiaali on siinä. Kiitos. Kello on nyt valitettavasti sen verran, että meidän on pakko lopettaa. Meillä jäi muutama kysymys teiltä käsittelemättä, mutta varmasti vastauksia näihin kysymyksiin löytyy jälkikäteen. Mä tuun omassa mediassani käsittelemään niitä ja varmasti täältä K-ryhmä Instasta löytyy vastauksia myöskin, joten sieltä voitte käydä katsomassa. Kiitos kun olitte langoilla ja lähetitte kysymyksiä ja kiitos tosi paljon panelisteille. Oli tosi kiinnostava ja hyvä keskustelu. Kiitti. Kiitos. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Jep.